Hei taas! Mä oon Etelä- ja Keskiosassa, huominen aamu aukeaa poutaisena. Sumupilveä voi kuitenkin esiintyä. Oulun läänissä voi tulla jokunen sadekuuro, mutta Lapissa taas sateelta säästytään. Päivässä aikaan etelässä ja lännessä säästytään myös sateelta ja voipa aurinkokin näyttäytyä. Idässä ja pohjoisessa sateita saadaan paikoin. Päivän ylinlämpötila on maan etelä- ja keskiosassa 18 astetta. Lapissa noustaan parhaimmillaan 11 asteeseen. Kauniita unia. Moi moi.